marraskuuta 1993 ja haastateltavana on Otto Donner. Tervetuloa Otto, ja sulla on siinä edessä tiettyjä selkeitä kysymyksiä, että mä jätän itseni täältä välistä pois ja annat tulla arkistotietoa ensin. Joo, ensinnäkin mä olen syntynyt Tampereella 16.11.1939. Mun vanhemmat oli Klara Margareta Donner, joka oli koulutukseltaan Sibelius Akatemiasta siis valmistunut pianonsoiton opettaja, itse asiassa konsertoiva pianisti, mutta hän ei sitä ammattia koskaan harjoittanut, vaan hän vaan opetti ja soitti. Isä oli Hans Otto Donner, ja hänkin oli hyvin musikaalinen amatööriviulisti, joka soitti sunnuntai-iltapäivisin korvakuulosta viulua, mutta ei myöskään harjoittanut sitä ammatillisesti koskaan. Sitten suvusta voisi vielä mainita sen, että mun äitini isä oli Olof Wallin, joka oli ammatiltaan silmälääkäri, mutta harrastukseltaan musiikkimies, etenkin kuoromies. Kanta esittänyt joitakin Sibeliuksen kuorolauluja ja muuta vastaavaa. Hän johti siis akadeemiska songföreningeniä tuossa. Nyt ihan tarkkaan sen voisi katsoa sitten joskus akadeemenin matrikkelista, mutta se oli siinä 1915-22 välisenä aikana. Muita mahdollisia musiikkikytkentöjä. Vois sanoa, että meidän kodissa musisoitiin jatkuvasti. Mun sisareni soitti pianoa. Hänen opettajansa oli Tampereella Raakel Levin, mutta hänellä ei ole mitään kytkentöjä niin kuin tähän jazzmusiikkiin. Hänkin jätti sen pianosoittamisen sitten vartuttuaan aikuiseksi. Ja toinen semmoinen, joka nyt ehkä jollain tavalla vaikutti aikaisemman karriärin muotoutumiseen, oli, että sodan aikana, kun oli asuntosäännöstely, niin meidän huoneistosta erotettiin yksi huone. Me asuttiin Ruuskasen talossa Tampereella, jossa oli valtavan isot huoneet. Erotettiin yksi huone ja siitä tuli Seppo Rannikon asunto. Aha. Seppo Rannikko asui niin kuin oikeastaan oven takana meistä, äitinsä luona. No, se ehkä on toi ensimmäinen osasto. Sitten on jazz-harrastuksen aloittaminen. Minkä ikäisenä aloitit? Mulla on periaatteessa johtuen siitä, että oli tämä musiikinopetus siinä meidän olohuoneessa, niin mä itse asiassa pyrin välttämään musiikkia niin paljon kuin mahdollista. Mutta kyllä pantiin viulutunneille ja se päättyi surkeasti ja sitten pianotunneille ja sekin päättyi huonosti. Ja lopulta mun äitini sitten menetti malttinsa. Ja sanoisin, että siinä vaiheessa, kun sitten puberteetti iski päälle, kun me oltiin 14, niin silloin tämä rytmi alkoi kutsua. Ja ihan sattumasta johtuen niin kaveripiirissä vedettiin arpaa, niin se osui se trumpetti kohdalle. Mutta sitäkään mä en sitten heti ihan saanut, vaan se idea kulki niin, että mun äitini oli kyllästynyt niihin investointiin, mitä se mun musiikkikarriäri oli pannu, niin se sanoi, että nyt jos sä haluut jonkun uuden soittimen, niin sen kun menet Espoon kartanon pelloille ja tienaat ne rahat. Ja 15-kesänä mä olin sitten siellä, kaivoin salaojaa ja niillä rahoilla ostin siis syksyllä 55 ensimmäisen trumpettini.
No ei sit siitä oikeastaan sen enempää. Siinä oli toinen kaveri, joka ei pystynyt yhdessä kesässä edes tienaamaan. Se halusi aloittaa tenorilla. Ja me mentiin sitten merille kesällä 56. Ja sen jälkeen siis niin kuin se varsinainen soittaminen oikeastaan alkoi. Sitten voisi mainita... Saisi kysyä, mutta tästä kun olit merillä, niin oliko satamissa tilaisuus kuunnella? Joo, sehän oli nuoren pojan ensimmäinen kontakti myöskin kapakkaelämään. Niin. Että kyllä sitä käytiin semmoisissa paikoissa, missä soitettiin, mutta mulle ei ole jäänyt oikeastaan muuta paikkaa mieleen kuin ravintola Kairo Kotkassa. Just joo. Mutta en mä siitäkään muista, että kuka siellä soitti. Mutta se oli semmoinen jonkinlainen musiikkielämys, joka kuitenkin osui. Ja me oltiin omasta mielestä kauhean edistyksellisiä jo siinä vaiheessa siksi, että tämä kokoonpano, joka oli niin kuin altto, tenori ja trumpetti, se jäi vaan ideatasolle, mutta se kokoonpano oli saatu siitä, että oli Drömsextetten Ruotsissa. Ja se katsottiin, että tältä bändin täytyy näyttää. Ja niiden Pariisin reissusta oli sitten luettu. Toinen tuommoinen vaikutin oli tietysti se, että alkuun niin ero varsinaisen jatsin harrastamisen ja iskelmamusiikin välillä oli aika lailla häilyvä. Että mun täytyy sanoa, että se, että me käytiin Paavo Enien järjestämissä näissä iskelmäkaruselleissa, aina kun se vieraili Tampereella, niin se oli semmoinen varsinainen innotuksen lähde. Ja vastaavasti Onni Gidelmillähän oli niin kuin se teki samanlaisia esiintymisiä oman bändinsä kanssa. Ja näistä sitten päästiin ensimmäiseen niin kuin semmoiseen jatsin yrittämiseen. Toinen esikuva oli se, että myöskin 55 meillä ei ollut radiota eikä levysoitinta kotona. Ja 55 mä sitten jollain vapaa-aikana niin tienaamilla rahoilla mä ostin ensimmäisen levysoittimen meille, joka kytkettiin nauhuriin, koska nauhuri meillä oli. Ja siihen löytyi taas ihan vitsikäs syy, ja se on se, että mun isä, joka oli aseiden keksijä ja kehittäjä ja suunnittelija, niin ne nauhoitti näitä granaatteja, kun ne kulki putkessa, kun ne oli koeammunnassa. Sen takia mä luulen, että me oltiin ensimmäisiä perheitä Suomessa, joilla oli nauhuri. Kerros vähän näistä nauhureista, koska se on jäänyt aika vähin, niin mitä merkkiä? Olette sitä jo lähtenyt siitä lankamagnetofonista? No ensin meillä oli lankamagnetofoni, jota käytettiin ihan samaan tarkoitukseen, mutta en mä niitä merkkejä muista. Niin. Ja sitten meille tuli, ja sen mä muistan, että se oli sveitsiläinen. Mm. Se tuli Sveitsistä se magnetofoni. Se on myös tämä Uher. Mahdollisesti, joo. Ja se oli semmoinen, että sillä saattoi nauhoittaa kauhealla ylinopeudella. Että muuten se putki ääni on niin lyhyt, nauhoitti sen kauhealla ylinopeudella, ja sitten se hidastettiin normaalinopeuteen, niin sitten kuultiin siitä. Mielenkiintoinen lähtökohta. No, joka tapauksessa mä kytkin tämän levysoittimen siihen nauhuriin, ja eka levy oli Carl Henrik Nurinin bändin One O'Clock Jump ja Back Bay Shuffle. Muistaakseni Kupon levymerkillä tämmöisellä. Ja sitä sitten kuunneltiin etuperin ja takaperin ja kaikilla tavalla. Ja sitten toisia oli, jotka mä kävin oikein, mä matkustin Tampereelta Fatserin musiikkikauppaan ja ostin Louis Armstrongin Mac the Knife, joka oli niinku jonkun sorttinen hitti. Sehän oli iskelmähitti tavallaan. Ja sitä kautta sitten ohjautui näihin
näihin Armstrongin muihin levyihin. Ja sitten kolmas levy, mikä mulla oli siinä ihan hyvin aikaisin, oli semmoinen, että mä olin Iskelmäkarusellissa, jouduin sinne kädenvääntökilpailuun Virtasen Eikan kanssa ja hävisin kyllä, mutta mä sain lohdutuspalkinnoksi, mä sain yhden Charlie Parkerin levyn, jossa oli toisella puolella oli KC Blues ja toisella puolella She Wrote. Ja siinä vaiheessa sitten niin tuli kuvaan semmoinen vähän syvällisempi kiinnostus, että mä rupesin ostamaan downbeatia ja kuuntelemaan Willis Conwellin Voice of Americaa ja muita vastaavia ruotsalaisia radiolähetyksiä myöskin keskipitkiltä aloilta ja sitä niin kuin tuli jonkinlaiseksi mukaan asiantuntijaksi tamperelaisissa mittasuhteissa ja mulla oli sitten pikkuserkku Amerikasta ja kun se sitten tuli muistaakseni 56 myöhemmin kesällä niin Suomeen, niin silloin mä olin tilannut siltä ensimmäistä LP:tä. Mä sain siltä Rock Around the Clock, se oli 55, mutta sitten se tuli seuraavana vuonna uudestaan. Sitä Bill Haleyn versio. Silloin mä sain Monkkia ja Miles Ahead-levy. Joo, tuli herätys. Joo, ja Sonny Rollins ja muita tämmöisiä. Silloin se maku niin kuin hyvin nopeasti siirtyi niin kuin Luista ja Ellasta tähän modernimpaan, mitä mä sitten rupesin soittamaankin. Ja se nyt näistä ensimmistä vaikuttamisesta. Aloittamisen syyt, Kyllä se, mä sanoisin, että se oli puberteetti. Siinä oli jotain semmoista jännittävää, joka liittyi niin kuin nuoren pojan kehittymiseen mieheksi. Siinä piti niin kuin... Toinen oli se, että improvisoitu musiikki tuntui kauhean luonnollisesti, niin kun mä en osannut lukea nuotteja kauhean hyvin. Niin kun meillä oli kotona piano ja flygeli, niin se oli ihan luonnollista, että sitä oli niin kuin soitellut niin kuin oman korvansa mukaan. Mä olen tässä vaan niin kuin perännyt semmoista linjajakoa, että mulla on semmoinen hypoteesi, että jos sä soitat jotain muuta ja siirryt jatsiin, niin ne syyt on erilaiset kuin ne, jos sä lähdet suoraan jatsin pariin. Siis sillä tavalla, että siihen lähtemällä jostain muusta, esimerkiksi tanssimusiikista tai konserttimusiikista, niin siihen liittyy tämmöinen kehitysilmiö. Mutta jos mennään suoraan jatsiin, niin siinä on usein kysymys tämmöisestä niin kuin kovemmasta lähtökohdasta, jopa niin kuin semmoisesta anarkistisesta taalista tavasta suhtautua elämään. Ja jos ajatellaan nimenomaan 50-luvun tai sitä vaihetta, jolloin rock syntyi, niin sehän syntyi vastalauseeksi näille sodan aiheuttaneille sukupolville tai sille sukupolvelle. Ja niin mä ajattelin, että oliko sulla sullahan oli suht suora sihti jatsiin. Joo. Kyllä mä kuulun tähän kakkosryhmään sillä tavalla siis, että vaikka meidän koti oli täynnä musiikkia, niin sitten kun tuli puberteetti ja tuli se varsinainen kiinnostus niin kun ruveta tekemään jotain työtä sen asian eteen, niin kyllä se johtui siitä, että mä koin, että sit kun mä kuulin niin kuin oikeita jatsia, mä koin, että tää on mun musiikki. Just, joo. Ja edelleenkin mä olen sitä mieltä, että kuinka olisin säveltäjä. Niin. Et
tietysti jazz-musiikissa on jotain semmoista uniikkia, joka on niin kuin mun. Ehkä nimenomaan sitten bebop, varhaisbebop, joka on sitä, mitä... Sitä muuten ei opittu Suomessa oikein hyvin soittamaan koskaan. Ei koskaan. Sitten mahdollinen opiskelu. Kuka opetti? Mun ensimmäinen trumpetin opettaja oli Erkki Karjalainen, joka oli siihen aikaan Tampereen kaupunginyhdistelijän ykköstrumpetisti. Joo, nuori Rangningekin. Joo. Nuori ja hoikka poika, jolla oli kauhea tekniikka. Mm. Mutta sillä ei ollut tietysti mitään tekemistä jatsin kanssa. Mä sanoisin, että mitä opiskeluun tulee, niin kuvaavaa tuolle myöhemmälle 50-luvulle, jolloin mun piti opetella nämä asiat, oli se, että informaatiota oli kauhean vähän. Mm. Sitä yrittiin tavata sitä Olli Hämeen kirjaa, rytmin voittokulkua ja ymmärtää siitä jotain. Ja sitten kun sitä vähän rohkaisi mielensä, niin mä kerran soitin sitten Lindströmin Ekille ja että voisiko saada jonkun sovituksen niin, että näkisit, miten ne soinut on oikein kirjoitettu sinne. Ja matkustettiin junalla Kolumbian kahvilaan ja sieltä Ekiltä sainkin pari sovitusta, jota me sitten tavattiin. Ja näin edespäin. Muuten se oppiminen kulki niin kuin se kauhean monellakin on kulkenut niin, että levyltä yritettiin kuunnella, että mitä ne tekee, ja sit sitä matkittiin. Et muodollista opetusta ei tullut ennen kuin... Sitten kun mä pyrin ja pääsin akatemiaan 18-vuotiaana, niin tämmöinen klassinen muodollinen koulutus astui kuvaan. Eikä silloinkaan ollut vielä mitään oikein kytkentöjä niin kuin jatsi, vaan kyllä ne joutui, just sanotaan Miles Headlevy, mä oon laulanut ne kaikki stemmat läpi ja mä tiedän suurin piirtein, että miten Jill Evans kirjoittaa, mutta suljessa. Niin se piti vaan kuunnella ja arvata. Joo. Tämä sama jatkuu aina siihen asti, sanotaan kun moraalinen jatsi tuli ja me käytiin vuonna, olisiko se nyt ollut 60, kun Miles oli Tukholman konserttitalolla, me käytiin koko Katajavuoren bändi siellä. Niin se oli ihan sama, että sitten niin kuin elävänä vaan saattoi nähdä, että ajaa, mitähän se mahtuikaan soittaa. Kaikki ei tietysti kuultavissa levyltä käytti arvata vähän. Tuo voi olla muuten metodina aika syvälle käyvä, kun sä joudut niin kuin luurangoksi tekemään sen asian, eli opit luuston ensin ja sitten siihen tulee improvisoinnin lihat päälle, että ei varmasti ollut huono menetelmä. No ei, en mä sitä sano. Sehän on nykypäivän opetuksessa on ehkä se suurin ongelma, että nyt kun on kaikki välineet ja opetusmetodit aika lailla kunnossa, niin tulee kauhean taitavia soittajia, mutta niiden niin kuin lihoiksi muuttaminen sitten tulee taas vaikeaksi. Tämä on nyt ollut päinvastainen lähtökohta. Mitä musiikkia aluksi, koska jatkuva, mutta siihen mä jo oikeastaan vastasin. Ketkä alkuajan vaikuttajia? Kyllä mun täytyy sanoa, että se levy, jonka mä siellä Iskelmäkarusellissa voitin, siis se Casey Blues ja She Wrote, kyllä sillä oli ihan ratkaiseva vaikutus muuhun. Muun muassa sillä tavalla, että kun se trumpetin soitto ei oikeastaan koskaan ollut kauhean helppoa mulle, niin kuuntelin Milesia, niin että jos toi niin kun töksähtelee tolla tavalla, niin kyllä mullakin on mahdollisuuksia. Ja se lohdullista. Joo. Mutta sitten tuli niin kun Miles Head, jolloin selvästikin tämmöinen sävellyksellinen tarve tuli esille. Et silloin mä kuulin, niin kun, sanoisiko lähinnä impressionismiin assosioituvaa musiikkia, niin kun, jatsillisella fraseerauksella, joka oli lähellä sitä, mitä mä ajattelin, että mä voisin kirjoittaa. Ja siitä oikeastaan
sitten avautui semmoinen visio siitä, että millä tavalla mä voisin pärjätä niin kuin ammattilaisena tällä alueella. Ja sitten toinen levy, joka kyllä vaikutti syvällisesti muun, jonka mä ostin sitten, oli tämä Milesin korvankaivuulevy, siis, jossa on Round Midnight, Aloja, All of You, mitä siinä on. Ja sitä mä kuuntelin niin kuin koko sen vuoden, kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, jolloin se päätös niin kuin muusikoksi ryhtymisestä niin oikeastaan kypsi. Mulla oli se koko ajan, mä kuuntelin uudestaan ja uudestaan sillä aikaa, kun mä laskin laskuja ja tein läksyjä, niin se pyöri siinä takana. Ja muusikoksi ryhtyminen oikeastaan niin tuli siitä sitten, että mä olin ollut Tampellassa ja maanviljelyksessä töissä kesät. Aina, ja varsinkin tämä tehdaskokemus, niin, ja kokemus insinööreistä, joka oli semmoinen ammatti, johon mä niin ajattelin, että voisi ohjautua, niin semmoinen, että en mä tommoseksi ryhdy. Että siinä sitten joululomalla ylioppilasvuonna 1958, niin kypsi semmoinen päätös, että täytyy ainakin yrittää. Yrittää ja katsoa sitten 2-3 vuoden kuluttua, että tuleeko tästä mitään vai ei. Sama, se on sillä tavalla vitsikästä, että mehän käytiin sitten bändin kanssa, meillä oli semmoinen bändi, missä oli Jussi Sajakorpi, joka on nykyään Turussa, Timo Männistö, rumpali, joka mä en tiedä missä se on tällä hetkellä, Mutikainen, joka toimii edelleen alalla, ja sitten oli semmoinen saksofonisoittaja, jonka nimi oli Olli Hämelin, joka on tamperelainen, josta mä en myöskään tiedä, mitä se tekee. Mulle aivan tuntematon. Joo, se on vaalean poika. Me käytiin kysymässä, että miten improvisoidaan. Tietysti rannikolta, niin sanoi, että se on semmoista pientä riskinottoa, että pankaa nyt komppi käyntiin. Ei kun mene ensin kotiin ja opettele pari fraasia ja sitten kun sulla on bändi siinä, niin pane se komppi käyntiin ja sitten yrität sovittaa niitä kahta fraasia siihen päälle. Joo, ihan sekunti. Anna mennä tämän mukaan. Otan tuon yhden puhelun. Joo, ja samalla tavalla sitten se muusikoksi ryhtyminen oli riskinottoa, että vaikka ei sitä niin kauhean paljon osannut silloin, kun lähti niin kun, kuitenkin niin paljon, että mä pääsin akatemian sisään, niin se oli samanlaista niin kun parin kolme fraasin sovittamista siihen komppiin. Ja siitä se sitten lähti kehittymään. Mitä kodin vaikutukseen harrastuksen aloittamiseen tulee, niin täytyy sanoa, että meidän kodissa oli hyvin laaja musiikkimaku ja mitään tämmöistä niin kuin tavanomaista rytmimusiikin vastustusta tai jotain muuta meillä ei ollut. Että päinvastoin mun äitini, joka kannusti kaikkia lapsiaan musiikkiharrastuksissa, niin puolusti meitä, kun meillä ei ollut treenikämppää. Ensi alkuun me käytiin meillä kotona harjoittelemassa ja se normaali tamperelainen kerrostalo ja se selvä naapurin paineet aina välillä purkaantui valituksiin ja äiti oli kivikova ja sanoi, että jos se teitä häiritsee, niin voitte mennä ulos ja vaihtoehtona on se, että meidän lapset seisoo tuolla kadun kulmalla tupakalla ja hän kannattaa sitä, että harrastetaan musiikkia. Sitten myöhemmin meillä oli treenikämppä Sypin talon kellarissa Hallituskadun puolella Tampereella. Ja siellä mä olin semmoinen pahvista kyhätty koppi, jossa me saatettiin remuta mielin määriä. Siellä mä muistan, kun näitä improvisoinnin alkeita harjoitettiin. Eli nimenomaan Männistö
ja Mutikainen ja minä kolmistaan veivattiin free jatsia pohjalta, että ota sä yhden minuutin soolo, niin mä otan sitten kahden minuutin ja Pena ottaa vielä puolen minuutin soolon tohon ja sitten otetaan Teema taas takaisin. Meillä ei ollut oikein paljon tajua niin sointurakenteista ja miten niissä rakenteissa tai rytmisissä perioodeissa oikeastaan pysyttäisiin siinä vaiheessa, että kaikki tämä tieto tuli sitten vasta myöhemmin. Isä ei kyllä kauheasti ollut innostunut jazzmusiikista. Sitten tässä on kysymys ensimmäisestä instrumentista. Sen mä jo kerroin, että miten mä olin salaojia kaivamassa 15-vuotiaana ja tienasin rahat. Ensimmäinen soitin oli Weltklang-merkkinen trumpetti. Mulla on semmoinen tunne, että se ostettiin kaupasta, joka siihen aikaan kai oli Fazer-myymälä. Sen hinta olisi voinut olla silloisia markkoja. En mene sanomaan, en muista. Mutta ne oli vanhoja markkoja. Mulla on semmoinen mielikuva, että se olisi ollut 9000 markkaa, mutta sehän oli siis trumpetti halvimmasta päästä, joka ei kauhean hyvin toiminut. Ja se vaihtuikin sitten tuota aika nopeasti kakkostrumpettiin, joka oli hopeoitu epämääräismerkkinen, ja sitten seuraava soitin, joka tuli jo 2 vuotta myöhemmin, oli Selmerin trumpetti, jota mä soitin sitten useamman vuoden. Se oli jo suhteellisen kallis tuota. Se maksoi siihen aikaan 860 markkaa. Varsinainen soittopeli tuli sitten hankittua vuonna 60, jolloin matkailtiin Tukholmaa ja ostettiin Gentor Musicista King-merkkinen trumpetti, joka mulla on vieläkin tallessa. Sitten on näitä piinallisia kysymyksiä. Paljonko treenausta päivässä, viikossa? En mä voi väittää, että siinä alkuaikoina olisi ollut riittävää ymmärrystä siitä, että miten pitää harjoitella ja mitä pitäisi harjoitella. Toisaalta sitten trumpetin luonteesta johtuu se, että sitä joutui kyllä joka päivä harjoittelemaan. Ja mä en mitään tuntimääriä voi lähteä kertomaan, mutta jos nyt 1,5 tuntia päivässä, myöhemmin sitten kun mä menin akatemiaan 58, niin nämä harjoitusmäärät tuli suuremmiksi, mutta minusta oleellinen. Joo. Niin musta oleellinen huomio on se, että se mitä trumpetin alueella harjoiteltiin, niin se oli Arbania ja näitä klassisia kouluja. Varsinainen niin kuin metodologia, miten trumpetin soittoa esimerkiksi opetettiin, niin se on tullut aika paljon myöhemmin. Se on tullut vasta siis 70-luvulla. Tänä päivänä se, joka aloittaa trumpetin soiton, saa varmasti huomattavasti parempaa ohjausta myöskin niin kuin teknisesti jatsin soittoon kuin mitä siihen aikaan saattoi saada. Näin voi sanoa, että vaikka ne treenausmäärät olisi ollut vähän isompiakin, niin se olisi kaikki ollut suurin piirtein hukkaan heitetty. Kun ei tiennyt, että mihin päin pitää mennä, olisi pitänyt mennä sitten jo 50-luvun lopussa Amerikkaan. Me oltiin periaatteessa tietämättömiä tamperelaisia lantsareita, ja meille niin kuin ne varsinaiset vaikutteet, ne tuli Helsingistä. Ja tärkeää tässä, jos me siirrytään vähän eteenpäin nyt tässä, niin tärkeää tässä on,
on siis levyjen ja konserttien lisäksi, jossa esimerkiksi Glenn Miller -filmi ja siihen liittynyt konsertti täällä Kauppakorkeakoululla oli tärkeä juttu, oli se, että mä jo 16-vuotiaana en suinkaan musiikkiyhteyksissä, vaan enemmän tällainen kouluhippa ja Mimien metsästysyhteydessä tutustuin Chrisse Schwinttiin. Ja Chrissehän oli jo 16-vuotiaana niin kuin aktiivinen Helsingissä toimiva nuori muusikko, jota pidettiin kauhean lupaavana. Ja sen kautta sitten mä pääsin ensimmäistä kertaa helsinkiläisiin jameihin, jotka oli, se taisi olla vuotta myöhemmin, jotka oli tuossa Polin sisäpihalla olevassa Tekniska, mikä se nyt oli. Ei se ollut Tekniska Föreningen, mutta opiskelijoiden vastaava yhdistys. Siellä oli, mä muistan hyvin, keitä siellä olikin, että siellä oli Ylle Kosonen ja Gladon Andersson, sitten Sluus osoitti. Sluus on Korttilainen. Jukka Korttilainen. Ja puhaltajista muistan Seppo Finnen ja Henkka Nyyman oli siellä ja sitten oli jotain vanhempia soittajia, joita en niin hyvin sitten tuntenut. Ja tätä kautta niin sitten tavallaan, kun se koulu päättyi siellä Tampereella ja tultiin Helsinkiin, niin mulla oli kanavat auki. Mä tiesin, että minne mä menen, ja Old House aloitti siinä samassa vaiheessa ja muuta, niin hyvin nopeasti sitä sitten jatsin soiton osalta niin kuin tiesi, mitä pitää tehdä. Vastaavasti sitten niin mun oman kehityksen kannalta oli oleellista oli se, että kun mun kurssikaveriksi akatemiaan tuli Sven Nygård, pyrki sisään samaan aikaan, ja sehän oli jo rutinoitu jatsmuusikko. Se sai paikan Ossi Aallon bändissä ja sitten sieltä lopettiin. Mä muistan, että oliko se Terämaa vai kuka siellä oli ennen mua. Niin mä pääsin Ossin bändiin soittamaan heti syksystä. Ja se keikka, joka kesti 2,5 vuotta melkein yhtä mittaisesti, niin sillä mä maksoin opintoni. Just. Sillä oli ihan keskeinen merkitys. Onko Martti Nummi silloin pianossa vai kuka? Ei Ossilla. Vaan. Ei ollut, vaan se oli tämä, kun se ei ole Torniainen, mutta se on Tornivuori. Lauri. Joo. Siinähän sitä päästiinkin sitten jo näihin keikkoihin. Joo. Niin onko siinä muistikuvaa näistä ensimmäisestä siis puhtaasta jatskeikosta, onko se jossain kouluhipoissa vai? No. Siis Ossin bändihän ei ollut mikään jazz-bändi sillä tavalla, vaikka Nygård sinne kirjoittikin joitakin omia biisejä ja vähän semmoista standardirepertuaaria. Ossilla oli rumpusoolo, joka oli Flying Home. Mutta se oli kyllä puhdas tanssibändi sillä tavalla. Mutta sitten mulla oli samaan aikaan, siis kun mä olin tutustunut Chrisseen ja muuta, niin oli tämä. Me ihailtiin kovasti Katajavuoren bändiä. Ja sitten Katajavuoren bändissä niin tapahtui joitakin miehistön muutoksia. Et muistaakseni se kävi niin, että kun Irrika Streen lopetti, siinä oli siis Poku Björk ja Irrika Streen, ja kun Irri lopetti, niin sinne tuli ensin Seppo Finne soittamaan trumpettia, myöhemmin Seppo Terämaa, ja sitten jossain vaiheessa se Terämaa lopetti, kirjapaino alkoi viedä niin paljon aikaa, niin sitten mä rupesin soittaa Chrissen bandin kanssa ja siinä yhteydessä sitten tuli ne ensimmäiset jatskeikat. Joo. Missä ne oli? En taida muistaa, mutta oli meillä muitakin bändejä samaan aikaan siis, että oli semmoinen pianisti kuin Nalle Eklund. Muistatko? Nallen bändi, jossa soitti Jali Jaatinen, soitti alttoa, Mave Holma, joka on Antti Holman vanhempi veli,
Ja Masistia mä en muista, mutta olisikohan ollut Kalevi Lindroot. Enkä mä muista myöskään, kuka soitti rumpuja. Mut joka tapauksessa sitten tää, kun mä tulin siihen Katajavuoren bändiin, niin oikeastaan eka keikka, niin kuin joka mulla on radionauhoitus, jossa siis siihen aikaan oli niin kuin kunnia-asia, että kuka on saanut tehdä oman radionauhan. Se oli Holly, joka Landeen, joka niin kuin teki näitä tilauksia, ja sitten mä sain niin kuin tehdä oman nauhan. Se oli Katajavuoren bändi, mutta ne oli kaikki mun kappaleita. Ja se on ensimmäinen varsinainen keikka, jonka mä muistan. Samaan aikaan Klaas Andersson teki oman nauhansa. Siinä jo pari viikkoa. Ja se nauha oli hyvin sen ajan niin kuin oloihin erittäin kokeellinen, koska siinä oli just tämä Milesin levyt just hissimestauslavalle ja muita tuommoisia, että niitä oli semmoisia. Sitä matkittiin. Samalla sitten Chriselle ja mulla oli niinku esikuvana Art Blakein bändit. Siinä oli jonkinlainen semmoinen tyyliristeys, joka niinku haki vaikutteita ensin Milesin puolelta, mutta toisaalta sitten Messengersistä ja tämmöisestä hardbopista, tai miksi sitä sanottaisiin. Tuliko siinä tämmöinen, nyt tullaankin just siihen, mikä mua niin kauheasti kiinnostaa tässä 60-luvun taitteessa, että nyt kun sä sanot tämän, niin oliko kysymys siitä, että Chrisse halusi niin kuin enemmän tilaa tälle selkeärytmiselle, vaikka Chrissehän oli modernisti ajatteleva, mutta jotenkin niin tämä kaksinaamaisuus niin viittaisi siihen, että osittain haluttiin sitä Messengersin vahvaa rytmistä, dynaamista otetta, kun Milesilla oli tämmöinen lyyrisempi ja tämmöinen viileämpi kokonaisnäkemys, niin jos nyt näin viileästä voidaan niin kuin lappaa. Kuitenkin ne oli niin kuin sillä tavalla vähän eri painotteisia ne. Oli ne, mutta ennen kaikkea voi sanoa siis, että Art Blakein Jazz Messengers oli semmoinen helppotajuisempi bändi. Niin, joo. Jos sä ajattelet esimerkiksi Round Midnight-levyä esimerkiksi, niin eihän kukaan ymmärtänyt siis 56-57, mitä se Coltrane oikein teki siellä. Niin ihmeellistä soittoa. Ja taas Blakein bändit ja Horace Silver ja Cannonball Adderley, jotka siinä tuli niin kuin samalla, niin kauhean paljon selvempää, helppotajuisia. Ja sieltä sitten löytyi myöskin ne biisit, mitä me alettiin soittaa kouluhipossa. Ja jotka oli käypää kamaa niin kuin yhteydessä. Että sitten esimerkiksi vasta vuosia myöhemmin niin semmoinen kappale kuin Aleo Chai, joka on siis Parkeria, joka oli siinä samalla levyllä. Vasta 10-15 vuotta sen jälkeen, kun mä aloin soitin Ruotsissa, niin se tuli niin kuin ohjelmista. Siinä kysymys myöskin niin kuin yleisölle tarjottavan musiikin vaikeusasteesta jollain tavalla. Niin, että sitäkin ajateltiin, että se ei ollut pelkkää idealismia. No, oli se. Kyllähän siinä oli niin kuin Chrisseltä, me ollaan Chrisseä pilkattu siitä, että siis kyllähän Chrisse öisissä keskusteluissa myönsi, että kyllä hän soittaa paljon sen takia, että hänet tunnettaisiin raitiovaunussa. Että kyllä siinä oli meillä oli bändirotsit ja kaikki se oli niin kuin, piti olla todella snaidia sen homman niin, että me oltiin niin kuin kingejä. Just, siihen liittyi se, että siinä oli niin kuin tämmöinen, sanoin, miten mä sanoisin, jälleen mä palaan siihen erotiikkaan sillä tavalla, että kyllä siinä joku tämmöinen niin kuin erottinen ja semmoinen muoti lataus oli niin, myöskin. Pidit sä muuten palavaa
norttia kädessä soittaessa. Oliko sulla tämä vaihe? Joskus on ollut, mutta en mä... Nähdään nyt sellaisia ulkoisia merkkejä, joita tuota, oli oikein kova. Harjoitusmahdollisuudet ja tilat. No, sit mä puhuin, miten se oli siellä Tampereella. Helsingissään se sitten olikin aika vaikeeta. Että siinä vaiheessa sitten, kun tämä niinku jazz-puoli alkoi selkiintyä ja toimittiin Grissenbandin ja myöhemmin erilaisilla nimillä toimivien bändien niinku nimissä, niin Old House oli sitten semmoinen. Meillä oli erityinen suhde Pekkaan. Me saattiin harjoittaa Oldhousissa. Sehän olikin hyvä paikka siihen, kun se oli, eikö se ollut autio se talo jo siihen aikaan? No muista. Kyllä siellä asuu ja varsinkin pihan puolella asuu, mutta tota, alapuolella ei ollut ketään, niin, joka olisi valittanut. Niin, se oli ihan okei. No nyt me voitaisiin oikeastaan tuo 5-6 jättää pois, mutta lyhyt selvitys 5-5, että kun te olitte idealisteja pitkälle, niin miten te hoiditte tämän kaupallisen puolen, mikä se suhde oli ja millä moodilla sitä soitettiin sitä muutamusta. Mä en puhunut tosiaan alunpäin, vaan niistä. No Eshan ja Grissenbandin aikana, niin kyllä meidän tarkoitus oli niin kuin, että me oltaisiin oltu yhtä kaupallisia kuin kaikki muutkin. Me pystytään hoitamaan tanssilavakeikkoja. No, tämä merkitsi pariakin asiaa. Sitten ensinnäkin me etsittiin laulusolistia ja siinä oli ikävalkoa ja jotain muuta, mutta se varsinainen niin kuin tämän bändin laulusolisti oli Ritva Mustonen. Joo. Joka tuli aika nuorena tyttönä siihen bändiin ja joutui kovaan kouluun. Me ollaan naurittu sitä ihan just pari viikkoa sitten tuossa, kun tavattiin. Ja sehän oli niin kuin kärjen keksimä iskelmälaulaja. Ja kyllä me pyrittiin hoitamaan se niin, niin tyylikkäästi, kun sekin asia voidaan hoitaa. Oli selvää, että kun meillä ei ollut haitaria, niin ei tämä tango-asia ollut niin upeata kuin muilla, mutta kyllä sitä yritettiin soittaa ja sitten oikein kovissa pakkotilanteissa, jolloin tangoja tarvittiin paljon, mehän improvisoitiin niitä, että tunnusomasta niin kuin tälle porukalle, mitä siinä nyt soitti, siis just Poku ja Esa ja Krisse ja Tammisen Tapsa jossain vaiheessa, Katrama Jorma oli enemmän meidän kanssa, niin oli se, että mikään inhimillinen ei ollut meille vierasta, että siitä vai jos kerran tangoa pyydetään, niin siitä ihan, tai mennäänkö tangoa bluesin kaava, okei, niin mitä, että siinä ei niinku keinot loppunut, eikä kaikki oli niin musikaalisia siis, että ei sinulla mitään vaikeutta sillä tavalla. Mutta varsinainen iskelmäbändihän me ei koskaan ollut. Se puoli ei ollut hyvin järjestetty. Sitten jossain vaiheessa aika varhain, niin kuin heti 60 jälkeen, niin me kyllästyttiin siihen. Se oli niin vaivalloista se auton hankkiminen ja jonnekin pitkälle lähteminen. Me ilmoitettiin, että Pohjoinen raja Maunula. Just joo. Ja sitten me kuviteltiin, että nyt ei keikkoja tule ollenkaan, mutta silloinhan niitä vasta tuli. Et meillä oli sen jälkeen sitten semmoinen periodi, kun semmoisia koulubileitä ei ollutkaan Helsingissä, jossa me ei soitettu. Ja jos meitä pyydettiin Tampereelle tai Turkuun tai jonnekin muualle, niin se oli niinku saman tämmöisen koulubile-tunnelman niinku aikaansaamiseksi. Meille maksettiin hyvää ja me oltiin kingejä. Niinku. Mentiin sinne ja usein mentiin junalla, koska ei viittinyt sitä autolla. Aivan. Samalla sitten tuli, ja se kai oli kytköksissä tuohon näihin radionauhoitusjuttuihin, että alkoi tulla kuunnelmamusaa ja kaiken muista tämmöistä, teatteriaktiviteettia, joka laajensi sitä työllisyyden kenttää. Siinä kannattaisi ehkä mainita nämä U-pop
kabareet, mitä Viivika Bandler teki Pikkulillanissa, missä me soittiin ihan puhdasta jatsia. Siis ei siellä tarvinnut tehdä mitään kompromisseja. Joo. Ja tätä kautta niin kuin, siitä risuuntui kyllä sit se iskelmä ja tangomateriaali meidän. Siis teillä oli siis jatsinumeroita laulujen välissä siellä UPOPissa. Joo. No siellä ei ollut niin paljon laulujakaan, vaan siellä oli runo. Se oli runo. Mä en muista käyneeni tällaisessa koskaan. Ja sitten meillä oli vakkarikeikkamesta oli myöskin Hankken. Mm-hmm. Kun Krisse kävi Hankkenia ja siellä oli Frank Muberi. Ja oli oppilaskunnan puheenjohtaja ja ne oli hyviä ystäviä, niin meillä on aika paljon keikkoja siellä. Ja sielläkin meni tämmöinen suht kova ohjelmisto. Joskus soitettiin T4 ja jotain tämmöistä, siis hauskempaa mamboa tai jotain semmoista, mitä kuka tahansa jatsmuusikko voi soittaa. Mutta periaatteessa aika lailla jatspitoista ohjelmaa. No niin, nyt mä haluaisin sitten käyttää tässä, kohta käännetään nauhaa, niin poiketaan nyt sitten tästä meidän perusformulaarista ja puhua vähän siitä murroksesta, joka oli maailmalla ja sen tulosta sitten Suomeen, niin että miten sinä koit sen, koska sä olit tavallaan niin kuin niitä jotka oli niin kuin kasvoi siihen aikaan muusikoksi, ettei tarvinnut muuttaa varsinaisesti mitään. Mutta käännetään toi nauha, niin voidaan aina se puoli sitten suoraan tuonne. Niin, kun maailmalla tuli esille nämä jo mainitsit tuossa äsken Coltranein sieltä Milesin yhteyksistä ja sitten tuli Sheppit ja tämä Don Cherry ja Ornette Coleman, niin miten sä muistelet, että Suomi suhtautui tähän ja miten sinä ja sun bändikaveris suhtauduitte tähän murrokseen? No ensinnäkin kai voi sanoa sen, mikä tuli jossain sivuttua jo, että se luonnollinen kehitys Suomessahan olisi ollut se, että swingistä olisi tullut bebop-vallankumous ja sitten siitä niin kuin nämä vähän popularisoidumat muodot ja sitä, sen jälkeen sitten modaalinen jatsi ja sitten niin kuin revitään koko talo auki. Mut Suomella on tyypistä se, että oikeastaan se bebop-vaihe hypättiin yli. Ja näin siis aika voimakkaasti tuli tämä tämmöinen Art Blakey Jazz Messengers, West Coast Jazz ja kaikkea semmoinen aika lailla, mitä mä sanoisin, joko populaari tai aika lailla siisti versio jatsista oli päällä. Ja meillä oli kyllä, niin kuin me kyllä nähtiin, että meidän jonkinlainen rooli oli siinä, että meidän piti olla avantgardisteja ja meidän piti kokeilla kaikkea uutta ja ihmeellistä. Ja sen myötä siis osittain mun tämmöisen Miles-vaikutteisen tai kiinnostuneisuuden kautta ja osittain sitten sen kautta, että kun mä opiskelin akatemiassa sävellystä, niin just siinä 61 mä aloin opiskella sävellystä, mä pääsin niin kuin korkeakouluun, 62 mä jo lähdin ulkomaille, siis sen kautta, että mulla oli kontakteja niin uuteen musiikkiin. Mm. Ensimmäistä kertaa Darmstadtissa 62 ja 63 mä olin toisen kerran siellä ja sitten mä jäinkin ulkomaille opiskelemaan. Niin nyt tärkeältä tuntui niin kuin yhdistää nämä kaksi asiaa keskenään, että mikään inhimillinen ei ole mulle vierasta. Mm. Ja siinä vaiheessa, missä jopa Katajavuoren bändin sisällä, niin oli tämmöistä jakoisuutta niin kuin kokeelliseen
kokeelliseen tuota puoleen ja sitten tämmöiseen vakiintuneeseen jatsin soittoon. Ja kerrotko tämän bändin kokoonpanoja sitten vähän tarkemmin sitä, miten no siinä, siis pisimmiten se toimi sillä tavalla, että siinä oli tuota Esa pianossa, siihen aikaan kun minä soitin siinä. Esa oli pianossa, sitten oli Rainer Björk, eli Poku, soitti tenoria ja tota, Krisse Schwind rumpuja ja tuota, ensin Tapsa Tamminen, myöhemmin Jorma Katramo ja kaikista viimeiseksi, ja just tässä vaiheessa, jota mä nyt kuvailen, niin basistina oli Kari Hynninen. Ja mä luulen, että siinä vaiheessa jollain tavalla meidän niin kuin semmoisen perusmuusikkoluonteidenkin ristiriitaisuudet kuitenkin tuli ilmi, että Kari ja minä oltiin niitä, jotka oltaisiin valmiita niin kuin rikkomaan niin, mitä vaan suurin piirtein ja lähtemään liikkeelle. Ja taas nämä kolme muuta oli sitten enemmän traditionalisteja, joka oli ihan tietyllä tavalla oikein siksi, että eihän me osattu soittaa niin hyvin, että me oltaisiin mitenkään oltu valmiita edes sillä alueella. Mutta toisaalta niin on ehkä turha ajatella tämmöisessä evoluutiokäyrissä, että ensin on pitää yksi asia ja sitten mennään eteenpäin, vaan me hypättiin suoraan sinne. Ja varsinkin kun mä olin ulkomailla ja me olin 63 Kansojen teatterissa, mä olin oppinut tuntemaan tämmöisiä happening-miehiä. Ja siellä olin tekemisissä Terry Railin kanssa, joka on amerikkalainen säveltäjä. Ja sitten siinä yhteydessä jopa soitin tota, siinä esityksessä Chet Bakerin bändin kanssa, siis johtuen lähinnä siitä, että se Chet oli niin tota, epäluotettava, että se ei koskaan tullut keikoille. Mulla on pakko opetella ne samat jutut. Joka oli semmoista improvisointia pelkän kompin, siis rummut ja basson kanssa. Toisaalta sitten siellä oli taustanauhoja, joita vastaan soitettiin, ja se kuului tähän esitykseen. Niin, olisi niin, tässä muuten, tässä, mitä kun nyt kuvasit, trumpetti ja komppi, niin oliko siinä niin kuin mahdollisuus free? Joo, se oli ihan freeta. Se oli freeta, Se oli freeta tai sitten sanotaan johonkin hyvin lyhyen periodiin, siis perustuvaa kahden tahdin tämmöistä toistoa, jossa mentiin vaan lujaa siis koko ajan. Samalla siis se Jet se oli mulle kauhean kiinnostava seurata sitä vierestä, kun se oli ihan toisenlainen persona kuin mitä sitä on yleensä kuvattu. Tosinasta jätkä. Ainoa ongelma sillä oli huumeet siis, mutta se toinen oli sitten se, että se edusti niin kuin toista puolta semmoisesta lyyrisyydestä, mitä mä olin kuitenkin aina ajanut takaa. Että jos osaa soittaa ryminällä, niin välillä pitää osata soittaa oikein kauniisti. Joo, kyllä. Ja tavallaan sitten jatsin tekemisestä tulee semmoinen dialogi niin kuin näiden kahden äärimmäisyyden välillä. Siihen aikaan sillä oli vielä aika paljon hampaita, mutta siis mä ihmettelin sitä, että se pystyi soittamaan pelkällä turvalla niinkin hyvin kuin mitä se soitti. Siitä tuli tietysti vähän tavaramerkkikin siitä tavasta soittaa. Joo. No mikä tässä muita sitten oli niin kuin tähän suuntaan meneviä kuin sinä ja Kari Suomessa silloin? No eihän niitä siis, ei niitä niin kauhean monta ollut, mutta mulla menee nämä kronologiat sekaisin. Sanotaan että esimerkiksi, että semmoinen, joka oli aina valmis tekemään mitä vaan, oli tämmöinen, joka on nyt jo kuollut, tai aikoja sitten kuollut, oli Eurasta kotoisin oleva Martti Nurminen, semmoinen alttosaksofonisti. Joo. Se oli se jengi, sanotaan, joka Oldhousessa sitten jollain tavalla piti tätä asiaa kuitenkin yllä. Ja siellä oli siis, siellä oli Kalevi Lindroth, joku se basisti, joku Ismo Ahia. Ilmo Ahia. Joo. Ja tota, pianisteista mä en edes muista, että useinhan me jouduttiin soittaa ilman pianoa ja se ei ole heti. Ei ollut niin sellaista. Joo.
johdatti tuohon suuntaan, joku Tirkkosen Pete. Sitten ihan vähän myöhemmin tuli tuota, niin jotka mun mielestä muusikkopersonaalisuuksena kiinnostavi, tuli Pöyry ja tota, Tage Lindroos. Eli Stanley. Stanley, joo. Ja nehän oli niinku valmiita kyllä hajottamaan. Joo, joo. Mitä vaan. Ja Pökerö oli sillä tavalla kiinnostava soittaja, että sehän siihen aikaan, jolloin oli Old House-jami ja sitten oli Jami ja Polin siellä Vintissä, niinku tässä Lönkan puolessa, varsinaisessa Politalossa, ja tota, se oli tyypillinen tämmönen niinku käynnistäjä. Joo. Siis Jamien, oliko hän niinku Jami-isännän roolissa? Ei, vaan se, että sitten kun siellä oli veivattu tyhjää pitkän aikaa, niin sitten yhtäkkiä se tuli mukaan soittamaan, että se alkoi räjähdellä se asia. Niin kuin, että se koko ajan niin kuin oli jonkinlainen pyrkimys kuitenkin mieluummin tota, ylittämään jotain rajoja, pysymään kiltisti niin kuin siinä formaatissa, missä mitäs vuosia nyt tuota, tässä kelataan? No, tämä on 62, 63, 64 suurin. Just sitä aikaa. Joo. No mihin luokkaan sä, niin kun, oma, kun sä katselet sitä aikaa taaksepäin ja kuulit esimerkiksi Esa Petmanin ja Anssin soittavan tuota, Landepoikien soittavan tuolla Old Houseissa, niin tota, Anssin kanssa mä niin, että tuota, niin se oli se Esa ja Anssi. Niin. Anssin kanssa mä oon soittanutkin paljon, mutta Esan kanssa mä oon soittanut oikeastaan koskaan. Että Esahan teki semmoisen aika nopean läpimurron tuota, suomalaisessa bändimaailmassa sen takia, että molemmilla veljeksillä niin kun on tämä sorminäppäryys hallussaan. Mutta kyllä me siihen aikaan siis tämä tämmöinen bändien keskinäinen kilpailu oli aika paljon sitä, että kuka soittaa niin kun oikeampaa jatsia kuin niin toinen. Että kyllähän me aina katsottiin vähän vinosti niin kuin Sarmantoa ja Sarmannon bändejä. Niin. Ja toisaalta kyllä siinä oli joku tämmöinen kilpailusuhde myöskin näihin Petmanin projiksiin. Joo. Sitten myöhemminhän Sarmanto soitti niiden kanssa. Joo, kyllä. Että se oli seuraava vaihe. Se ehkä sopikin niin kuin Heikin kuvioihin paremmin. Joo. Täytyy myöntää siis, että kun tämä Katajavuori kautta Krisse Akseli niin hyppäsi suoraan sinne Messengeriin ynnä muuhun Milesin modaliteettiin, niin kyllä mulla on jälkeenpäin niin kun on ollut ihan selvää, että Heikki, jolla oli siis Bebop, Dizzyä ja Parkeria ja osittain sitten tätä vaihetta edeltävän tämmöinen Clifford Brown ja muu, niin se oli oikeimmilla jäljillä kuin mitä me oltiin, että se olisi pitänyt käydä. Ja näinhän mä sitten Ruotsissa soitin 64 eteenpäin, niin soitin myöskin Lasse Wernerin bändissä, jossa Lasse oli tämmöinen perus, sen lähtökohdat oli niin kuin bebopissa, vaikka me siihen aikaan oltiin molemmat hyvin tämmöisestä happeningistä ja muusta vapaasta meiningistä influoitua, niin silloin mä tavallaan palasin sinne Tad Dameroniin, Dizzyn isoon bändiin ja James Moody, kaikki tämmöiset vaikutteet. No lasket sä nyt tässä sitten, että meillä tehtiin niin kuin virhe siinä, että oikaistiin tämän bebopin, mentiin ohi tai yli, kuinka nyt vaan, että se vaihe olisi pitänyt tarkemmin käydä Suomessa läpi. No ei kai sitä voi sanoa, kun siinä kävi vaan niin siinä kävi niin, ei siitä mitään, mutta jälkeenpäin voi sanoa vaan niin kuin omana mielipiteenä niin sen, että ei tämän päivän jatsmusiikkia voi soittaa, jos ei tunne sitä, mitä tehtiin 40- ja 50-luvulla Amerikassa, niin kuin nimenomaan bebopin ja sen derivaattien
yhteydessä. Nythän mä vaan otin tän esille sen takia, kun Sibelius Akatemiahan lähtee siitä, että on aika ennen bebopia ja bebopin jälkeen, että se on niinku se napa, jonka ympärillä pyöritään. Eli siis opetus alkaa tavallaan niinku siitä, että ensin tunnetaan aikaisempi historia jollakin tavalla ja sitten alkaa bebopin opiskelu, näin mä oon ymmärtänyt. Ja esimerkiksi kun mä kirjoitan niille nyt kirjaa, jota varten mä tätäkin vaihetta tässä niin kuin paljon sulta kyselen, niin ne sanoo, että jätetään aika paljon vähemmälle se kaikki vanha ja aloitetaan tavallaan niin kuin Suomessa, suomalaisen jatsin historia vuodesta 1947 tai jotain semmoista, jolloin ensimmäiset bebopistit täällä rupesi toimimaan, että tässä mielessä niin kuin tuntuisi siltä, että se oli jossakin määrin kohtalokasta se bebopin sivuuttaminen sitten aikanaan. Oli joo, mutta siinä on sitten selityksiä myöskin, että siihen aikaan kun informaatio kulki vain äänilevyjen välityksellä, niin se tiedon saaminen ja niiden soolojen blokkaaminen sieltä, niin se oli sen verran vaikeampaa. Että kun tuli jotain helppotajuisempaa, se oli helpompi blokata ja sen takia löytiin se nopeammin lävitse. Mutta jos puhutaan niin kuin tämän päivän jatsin soittamisesta, niin mä en oikein ymmärrä, että miten sitä voisi tehdä hyvin, ellei tunne sitä aikakautta. Tämä on kuin hyvä selitys, kun on mietitty, että miksi Searing esimerkiksi oli niin suosittua ja yleistä, mutta sehän on nimenomaan tämä helppous. Se on helpompi ottaa sieltä ulos. Se kuulosti hyvältä ja yleisönkin korvissa se kuulosti hyvältä. Joo. Ja Olli Hämet taas niin kuin meni siihen West Coastiin ja monet tamperelaiset muuten meni siihen sen takia, että se oli riittävän viileetä ja semmoista järkiperäisen kuulosta ja kuitenkin suht helppoa. No tämähän selittää kyllä paljon sitä. No jos sitten mennään takaisin sinne 60-luvulle, niin kun näin oli, niin minkä 60-luvun alun ilmiön sä katsot niin kuin suomalaisen jatsin historian kannalta merkittävimmäksi? Mikä näistä sehän oli aika ristiriitaista, niin kuin sä itsekin sanoit, jopa bändien sisällä, niin mikä jäi niin kuin merkittävimmäksi tulevan kehityksen kannalta? Mun mielestä se ratkaiseva kohta oli se, että 60-luvun alussa, jossa sanotaan kun Pekka Grönholm ja joku Atte Blom ja minä puhuttiin niin kuin siitä, että nuorten muusikkoiden pitäisi järjestäytyä ja muuta tämmöistä, niin me oltiin aika outoja lintuja, ei kukaan. Jats oli siihen asti ollut semmoista, mitä sä harrastat niin kuin sivuhommana. Joo. Ja kun sitten ilmestyi näitä nimiä pystyy toistamaan, mutta sanotaan nyt Pekka, mua vähän otan. Pekka Sarmanto, Rusina, Linnavalli, ei sekään nyt ollut mua kuin pari vuotta nuorempi, mutta kuitenkin Reiskalainen, Pöyry, mitä nyt nimiähän voisi luetella, jotka selvästikin lähtökohdiltaan lähti siitä, että ne ryhtyy ammattilaisiksi. Niillä ei ollut sitä taka-ajatusta, että jos mä olisin duunissa tuolla, niin mulla olisi ehkä mahdollisuus soittaa jatsia sitten vapaa-aikana. Ne lähti siitä, että tavallaan me, jotka toimittiin niin kuin samalla myöskin musiikkipolitiikkona, mä oon tuntenut kauheita vastuuta siitä läpi vuosia, että mä oon johdatellut yhden kokonaisen ikäpolven siihen, että ne on ryhtyneet, mä oon johdatellut ne köyhyyteen siis, että ne on suuntautuneet jatsin soittoon ja sitä lähellä oli. Tähän on aina liittynyt niin kuin se, että on jonkinlaisia tienausmahdollisuuksia radioduunien, TV-duunien, levyduunien kautta niin muussakin musiikissa. Niin
ammattiin. Mm. Se on musta se ratkaiseva piirre, koska sitten kun niitä tulee riittävästi, niin selittyy myöskin, että miten radion tanssiorkesterin loputtua kuitenkin niin kuin tietty puhaltajisto lähtee ylläpitämään big bandia, joka johtaa myöhemmistä Umun syntyä, joka niin kuin tämmöisenä työpaikkainstituutiona on erittäin merkittävä suomalaisen jatsin. Monella tavalla. Jatsin historiassa. Joo, tämä on kiinnostava piirre. Sama, mä sanoisin vielä toisen semmoisen ratkaisevan on se, että kyllähän Suomi kuitenkin oli aika syrjässä oleva maa. Mm-hmm. Sillä tavalla, että ajattelet, sulla on varmaan valokuviakin siitä, kun Lindströmin Eki ja Ossi toisena järjesti se, että me mentiin Count Basin konserttiin Tukholmaan lentokoneella. Niin se oli koko se traditio oli se, että on sääryys, että illalla voi kuulla näitä oikeita. Niin vississä vaiheessa 60-luvun alussa niin alkoi syntyä resursseja, siis että tänne tuli Chrisse Hoisi niin kuin meidän bändin solistiksi Idris Suleiman. Alkoi tulla niin kuin semmoisia amerikkalaisia, jotka oli ammattilaisia ja jotka oli niin kuin tavallaan toimi esikuvina myöskin niille, jotka tätä ammattilaiseksi ryhtymistä pohti. Ja joissa niin kun samalla sitten oli tapahtunut semmoista taidollista kehitystä, että ne kykeni osoittamaan, että kyllä me pärjätään, me pystytään säästämään tätä. Joo. Niin se oli se mun mielestä semmoinen ratkaiseva. Tilastuminen on toisaalta koettu sillä tavalla, siis sama termi, mutta tarkoittaa eri asiaa, että tämä tanssiorkesteri jats kuoli siihen, kun ammattilaistui koko tämä bisnes. Siis sekä järkkärit että sitten tuli kiertueita, oltiin viikko pois, ei enää voinut, täytyy tehdä valinta päivätyön ja tämän välillä. Ja sen takia se oli monta sataa kaveria ympäri Suomen, niin kuin paini pillit pussiin. Monta kertaa onneksikin koko asialle, mutta kuitenkin, että se ammattilaisuus on niin kuin tällä tavalla kahta asiaa merkitsevä. Kun sä viittasit tuohon, että muusikkojen täytyisi järjestäytyä, niin sehän oli lähtölaukaus Jatsliiton syntymiselle. Niin kerros vähän, koska nämä keskustelut alkoi ja mihin sillä järjestäytymisellä niin kuin ensin alkuun yrittiin, jos sä vertaat sitä nyt tämän päivän Jatsliiton työhön. Kyllä sinne pyrittiin. Siis mun mielestä siinä osui monta asiaa samanaikaisesti yhteen. Yksi oli se, että muusikkojen liitto, joka oli kuitenkin siis työvälittäjänä yksi tärkeä tekijä tuossa bisneksessä, niin niillä oli sellainen kampanja, että kokoonpanoja pitäisi suurentaa. Niin. Ja se oli yksi semmoinen, mihin me, niin kuin mä muistan sen vaan niin kuin omalta kohdalta, mihin me niin kuin pyrittiin suuntaamaan näitä. Tyypillistä sille old house ikäpolvelle oli kuka kenenkin kanssa. Tämä niin kuin tämmöinen työllistämisajatus niin kuin muusikkojen liiton kautta, joka muusikkojen liitto järjesti myöskin amerikkalaisten vieraiden jameja, jossa näitä konfrontaatioita tapahtuu visseiltä osin, niin järjestäytyminen tarkoitti sitä, että kun ne olisi kirjoittaneet vähän isompia, mullakin oli sitten, Chrisse soitti rumpuja, siinä se oli muun nimellä se bändi, niin oli semmoinen oktetti, jossa oli enemmän puhaltaja. No, sehän sitten lopahti siihen, että ei kuitenkaan keikkajärjestäjillä ollut rahaa maksaa niin tämmöisistä isosta kokoonpanoista. Se jouduttiin siihen lopettamaan. Että toisaalta oli sitten tämä tämmöinen tietty niin kuin musiikkipoliittinen tietoisuus siitä, että apurahaa ynnä muussa ympyrä. Tämä jatsikäpolvi ala nostaa niin kuin omaa profiilia, niin ei sitä tee kukaan muu. Ja mä sanoisin, että se oli enemmän tämmöisellä niin kuin aatteellisella puolella kuin se
se järjestäytyminen, joo, niin kuin oli ajateltu, että meidän täytyy kulttuurillisesti nostaa profiilia, joka tarkoitti sitä, että vissit henkilöt kirjoitti niin kuin polemisia lehtiartikkeleita ja toisaalta sitten informaatiota ylipäänsä nähtiin niin kuin tarpeelliseksi levittää tämmöisen liiton kautta. Joo. Siinä kai ne, niin kuin ne perussyyt oli siihen, että se sitten syntyi. Just, joo. Ja siinä oli alkuaikanaan, siinä oli siis mukana, sä mainitsit Atte Blom ja toi Pekka Gronholm. Joo, joo. Sittenhän siitä onkin jo tarkat tiedot siitä itse perustamisesta. Joo, että, joo. Ja, kun sä puhut tuosta musiikkipolitiikasta, niin oliko teillä tarkoitus ja saitteko aikaan jotain niin kuin vaikutuksia yhteiskunnassa sitten? Ei silloin heti, mutta ajan kanssa kyllä. Ajan kanssa, niin. Että kyllähän tyypillistä tolle samalle ikäpolvelle oli se, että siinä oli niin kuin soittajia, jotka suuntautuivat ammattimaisiksi jatsinsoittajiksi, niin ne oli aivan eri tavalla kaikki ruokasta ikäpolvea kuin sitä edeltävät. Että kaikki, josko klassinkin konserttimusiikin puolella oleva avantgardismi oli ristiriidassa edellisen ikäpolven kanssa, oli kaikkia näitä esitysskandaaleja Nordisk Musikviikon yhteydessä, jossa se ja se kieltäytyi soittamasta sen kappaleen. Niin tämä sekä vakava että jatsiin suuntautunut ikäpolvi oli niin kuin kasvanut miljössä, jossa näitä musiikinlajien välisiä eroja ei enää kauheasti pidetty arvossa ja jossa myöskin oli tapahtunut semmoista taidollista kehitystä, että ne kykeni liikkumaan niin kuin näiden välillä. Joo. Ja esiintymään vaikka missä yhteydessä. Joo. Pohjalta, että mikään inhimillinen ei ole minulle vierasta. Ja, joo. Ja sitä kautta niin kuin syntyi jonkinlaista respektiä niin kuin myöskin klassisella puolella ja seurauksena tästä sitten niin semmoinen tietty kulttuurillinen arvonanto kyettiin lanseeraamaan niin kuin niin taidepolitiikana. Siinä nyt oikeastaan primusmoottorina tällä puolella edelleen oli Pekka Gronholm, Ilja Saastamoinen. Joo. Ja ehkä mä saan nostaa omaakin häntään sinne jossain määrin, että me sitä yritettiin semmoista ideologista muokkaustyötä tehdä, joka sitten kyllä jo heti kun tämä Ahon komitean mietintö astui voimaan, niin kyllä se alkoi sitten näkyä. Joo. Että sen mä katson kyllä suomalaisessa kulttuurissa semmoisesta aikamoisesta vedenjakajaksi. Sitten tuli laki taiteen edistämisestä vuonna 1967 ja sen kautta niin kun jotkut tämmöiset niin sanotut minoriteetti-ilmiöt niin kun pääsi sen virallisen kulttuurihallinnon piiriin. Aikita, että ketkä siellä oli niin kuin näitä primusmoottoreita sen järjestelmän sisällä. Joku Arvo Salo ei se mikään jatsmies ole, mutta sillä ja Risto Kivelä harrastaa ehkä jatsia enemmänkin, mutta ne oli kuitenkin näiden mietintöjen synnyttämisessä ja niiden implementoinnissa keskeisiä henkilöitä ja kulttuurivaikuttajia. Niin, hyvin lobattuja. Se sitten heijastuu siinä varsinaisessa työssä tavalla, joka aiheutti, että jatsmusiikki tuli siinä mukaan. Ja se aiheuttaa edelleen sen, että se on suhteessa harrastajien tai harjoittajien, musiikinharjoittajien määrään erittäin hyvässä asemassa apurahaa ja taiteilijaeläkepolitiikassa ja näin. Että Aika hyvin joo, joskin siihen vaikuttaa siis sama, mikä vaikuttaa näiden konsertoivien taiteilijoiden kohdalla, että kun se on pakko hoitaa. Se on pakko hoitaa apurahapolitiikkaa. Kyllä, mutta samahan koskee kevyt
tai musiikkia, yle populaarimusiikkia kokonaisuudessa. Joo. Ja sen sisällä, sen alueen sisällä jatsilla on kiistaton asema. Aika hyvä. Joo. Joo, tämä on mielenkiintoinen koko tämä 60-luvun niin kun, kehitysvaihe, koska sitten kun tullaan 70-luvulle, niin sen, niin mitä mä sanoisin, sen kehityksen tai sen kehityksen puutteen seurauksena, niin yleisöä modernimmalle musiikille ei enää ollutkaan tulemaan groovin pystyssä pitäjiksi, vaan siellä myytiin vain ne illat, jossa soitettiin semmoista, oli yleisöä, jolle oli kasvanut, koska tämä nyt nykyisin classic jatsiksi sanottu muoto, niin sehän oli myöskin kouluhipoissa niin kuin toisena linjana, että DDT ja Old Time Jazz Band, ja näähän pääsi aina myöskin kouluhippoihin, että se siitä kasvoi se yleisö. Miten sä tämän, niin kun, olit sä, miten sä olit silloin mukana groovin aikoihin? Tai miten sä seurasit sitä? Olit sä lähinnä silloin Yleisradion? Kyllä mä seurasin sitä aika tarkasti, mutta mä sanoisin, että voisi sanoa, että jatsin harrastajille tyypillistä on se, että se on niin kuin sen tavalla, se on erikoistunut harrastaja, jolla on erityinen suhde siihen musiikkiin. Mm-hmm. Ja se kuuntelee keskittyneesti ja seuraa alan ilmiöitä ja lukee alan lehtiä. Joo, se on siinä mielessä aika erikoinen musiikin kuuntelija. Ja se, että jatsin tarjontaa niin lisättiin oikeastaan kertaheitolla moninkertaiseksi sillä, että yrittää pyörittää niin kuin joka ilta auki olevaa jatsklubia, niin se kyllä aiheutti sen, että nämä varsinaiset harrastajat, ne ei jaksa. Mm. Ne ei jaksa niin kuin käydä niin usein, että ne ylläpitäisi tuommoista, tai sanotaan, että niiden määrä on kuitenkin niin pieni, että ne ei niin kuin käyneillään voi ylläpitää tuommoista, jolloin se joudut suuntaamaan sen sanomaan tämmöiselle vähän yleisen laajemmalle alueelle. Ja siinä mun mielestä probleemat on aina niin kuin presentaatio. Groovin varsinainen ongelma oli kyllä se, että siinä niin kuin ravintolan pitäjän ja taiteilijoiden välillä ei päästy niin kuin yhteisymmärrykseen siitä, että mikä se presentaation muoto on. Niin. Ja näin niin kuin syntyy sellainen harhakuva, että diksi, jota on niin kuin tavallaan helpompi kuluttaa sen takia, että siinä ei tarvitse kauhean keskittyneesti kuulla, kun se on hauskaa ja se on mukaansa tempaavaa ja suhteellisen äänekästä, niin se menestyy tuommoisessa, mutta semmoinen, joka on meditatiivisempaa tai vaikeampaa tai jotain semmoista, jos vaatinut sitä keskittymistä, niin ei se sillä samalla yleisöllä enää läpi. En lähde niin kuin spekuloimaan sillä, että mitkä muutokset siihen presentaation muotoon niin kuin olisi tarvittu, jotta se olisi saatu menestymään se homma, mutta voisi mainita vielä sen, että kyllähän muusikot taas puolestaan oli jotenkin aika militantteja niin kuin oman integriteettinsä ja koskemattomuutensa suhteen, että silläkin puolella oli vikaa siinä mielessä, että kyllä taidekin pitää paketoida ja tarjota ihmisille niin kuin semmoisessa muodossa, joka on sulatettavissa. Jos ei sitä ymmärrä, niin silloin tämä ammattimaisen toiminnan perusta ei ole ihan selvä mun mielestä. Mutta nythän se nyt vaikuttaa, kun Jumoklubia on ajettu sisään, samoin on seurannut vuosikausia aika paljon, joka on siis
Ruotsissa Föreningen Svenska Jazzmusikern ylläpitämä, niin, niin vissin sisäajon periodin jälkeen, niin joka, jonka mä arvioin siis periaatteessa sillä lailla 6-8 vuotta, niin, niin Faschingille on kehittynyt riittävän laaja kantayleisö. Ja samoin tuossa Jumossa, että kun se oli alussa vielä aika tyhjä, kun samalla tavalla siellä niin kuin pelasi se, että tota, ei ne erityisharrastajat, ei ne jaksa siellä joka ilta käydä, ei edes 3 iltaa viikossa, kun niillä on, niillä on työnsä ja niillä on velvoitteensa. Niin nyt siellä alkaa olla ihan sopivasti semmoista porukkaa, että se saa olla joku aika tylsä bändi ennen kuin se jää tyhjäksi. Ja aina kun tapahtuu jotain, niin siellä on taho täys. Joo, kyllä. Ja sen perustan niin kuin jatkuvalle toiminnalle, joka sitten mun mielestä, jonka pitäisi johtaa siihen, että syntyy myöskin niin kuin tietty kritiikin ja laadun ja muun semmoisen niin kuin eteenpäin menemisen normisto, jolla niin kuin sitten kotimaista jatsia arvioidaan ja jota vastaan niin kuin uudet tulokkaat ja uudet bändit voi niin kuin jollain tavalla arvioida mieltä. Joo, kyllä. Joo, siellähän on nyt olemassa jo 2 yleisöä, jotka on kohtalaisen riittäviä kummallekin. Eli Storyville on joka ilta täynnä tai lähes täynnä ja Jumo menee, niin kuin sanottiin, menee hyvin. Että tilannehan on selvästi parantunut. Joo. Sitten puhutaan tuosta säveltämisestä ja sovittamisesta, koska sä oot pääammatilta säveltäjä. Kuitenkaan ei unohdeta sitä sun nykyistä siivoustointa. Niin, mutta kerro vähän jatsin ja sun modernin musiikin säveltämistyöstä. No, ensinnäkin voi sanoa, että minä niin kuin moni muu on oppinut alkeet tällä alueella. Oikeastaan Pentti Lasaselta mun mielestä semmoinen tribuutti pitää tehdä siis. Niin. Pentti opetti alussa, jolloin akatemiaan mennessäkin, niin voi sanoa, että minkäänlaista muodollista niin kuin opetusta tai ei, edes kirjoja ei ollut olemassa, joista se olisi voinut saada tietää, että miten jotkut asiat on tehty. Niin pakko kuunnella levyltä ja arvata. Sitten kun oli vanhempia kollegoja, niin saatettiin keskustella ja kokeilla. Ja siihen samaan niin kuin aikaan, tähän Old House-aikaan, niin meillä oli Polin Vintillä, meillä oli tämmöinen treenaus iso bändi, jota yritettiin pitää kasassa. Ja sen kautta, niin kuin itseopiskelun kautta, niin mä opin asteittain sitä koneistoa käyttämään. Oliko tämä treatment muuten tämmöinen koneistoksi tehty? No ei, treatment-bändi oli pikemminkin semmoinen, että mä yritin formuloida erilaisia projekteja, asettaa niin kuin riman tuohon noin ja sitten kokeilla, että niin, pääseekö siitä hyppäämällä yli. Mutta sä käytit sitä kuitenkin niin kuin oman luovan työn myös välineenä, työpajana. Joo, se oli mun bändi ja siinä oli kaikki musiikki käytännössä oli niin kuin mun kirjoittamaa tai ideoimaa jollain tavalla. Ja no en mä osaa niin kuin säveltämistä oikeastaan, mutta mä suhtaudun niin kuin jatsimusiikin tekemiseen samalla tavalla kuin mä suhtaudun kaikkeen muuhunkin säveltämiseen. Mm. Että se missä se poikkeaa on se, että jatsimusiikki on rytmisesti ja fraseerauksesti ja äänenväreiltään toisenlaista, jossa välttämättä ei kaikilta osin tarvitse kirjoittaa niin paljon kuin jollekin serioiselle pojalle. Että siinä kun on tietty esitystraditio ja tietty harjoitustraditio, niin sen puitteissa pystyy välittämään semmoisia asioita, joita nuottikuvaan ei tarkoituksenmukaisella tavalla niin kuin ainakaan nopeasti pysty kirjoittamaan. Tämä on ollut mun suhteen niin kuin jatsin kirjoittaminen.
täytyy sanoa, että mä kyllä kirjoitan eri tavalla jazzbändille kuin mitä mä kirjoitan jollekin, jollekin sinfoniaorkesterille tai muulle vastaavalle. Kysyisin sulta semmoista asiaa tuosta säveltämisestä, että kun mä, jos mä ymmärrän oikein, niin sä olet tehnyt absoluuttista musiikkia mieluummin kuin ohjelmallista, siis näissä jazz-kuvioissa, mutta haluaisin nyt kysyä, että oot sä kuitenkin käyttänyt niin kuin suomalaista perimää, kulttuuriperimää niin kuin pohjana näissä. Nehän on joskus hyvin monimuotoisia ja noin yhdellä kuulemalla jossain Porin tilaisuudessa, niin ei oikein voinut tietysti luoda mitään lopullista kuvaa. Mikä on sun niin kuin ei mulla siis, siinä mielessä, kun joku paroni esimerkiksi on niin käyttänyt joikua tai kansanlaulua tai jotain muuta tuommoista, niin mulla ei ole, mutta myöntää niin kuin avoimesti, että mulla ei ole minkäänlaista suhdetta niin kuin suomalaiseen kansanmusiikkaan. Joo. Se on ehkä joku vika mun päässä, mutta se ei kiinnosta. Mut sen sijaan afrikkalainen kiinnostaa. Joo. Ehkä. No se voi selittää monta asiaa. Mutta niin. No kansojen musiikit ja sillä tavalla siis arkainen musiikki, sehän on kaikkialla maapallolla aika paljon samanlaista. No niinhän se on, mutta afrikkalaisessa musiikissa on tämä niinku perusrytmielementti ja sitten se myöskin keskusteleva niin rytmielementti, joka jotenkin puree. Mutta en mä todellakaan koe, että mulla olisi mitään kauhean voimakasta niin kuin kansallista ankkurointia. Mutta ne on ollut enemmän sellaisia tehtävän asettelua. Niin. Ja viime aikoina varsinkin, niin me olemme aina välillä vetässyt jonkun tommoisen, että pitää näyttää pojille, miten balladi kirjoitetaan. No. Nyt alkaa olla jo nuoria aika taitavia kirjoittajia. Etenkin mä oon iloinen tästä ihan nuorimmasta polvesta, siis pohjalta Lintinen, Heinilä, Savolainen. Joo. Ne alkaa oppia sen asian. Niin ei mulla ole, mä oon niin vanha jo, että ei mulla ole niinku kiinnostusta tehdä sitä, mitä joku muu tekee hyvin, vaan mä muotoilen jonkun arvotuksen itselleni ja teen sitten mieluummin jonkun tämmöisen, niin kuin tämä Junnu kappale tuossa viimeksi, joka perustuu vain ideaan. Tai sitä edellinen oli kanssa, mulla oli Umon kanssa vuosikonsertti, missä oli sinne 15 minuutin kappale, joka koostui ihan palasista. Ja silloin se on kyllä tällä absoluuttisella tasolla pikemminkin kuin jossain kesäiltakangasalla se lähtee. Pohjalla, joo. Jos me jatketaan sitten seuraavalla vähän enemmän, niin lopetetaan kuitenkin tämä tähän viimeiseen kohtaan, että mihin suuntaan sun mielestäsi jazz on Suomessa ja suomalainen jazz nimenomaan on kehittymässä? Se on vaikea kysymys. Siis kyllä kai me eletään jonkinlaista, maailmanlaajuisestikin katsoen jonkinlaista jatsin identiteettikriisiaikaa nykyään. Että tilanteella on niin kuin mun mielestä tunnusomasta se, että taidollisesti aivan ylivertaisten soittajien määrä on kasvanut valtavasti. Mutta samalla niin sanottujen vanhojen suurien tekijöiden yksi toisensa jälkeen kuoleminen on mä tarkoitan silloin näitä Dizzyjä ja muita. Se on aiheuttanut sen, että jazzmusiikista on tullut vähän kasvuton. Ja jos mä jotain toivoisin, se on sama mikä mä esitin Ellen Urholle suomalaisen konserttimusiikin suuren esimarssin yhteydessä. Mä sanoin, että mä toivoisin, että ei jokainen pianisti kuulostaisi samanlaiselta. Et jossain vaiheessa se henkinen pääoma saataisiin myöskin kutsuttua esille sieltä.
Minusta tämä, kun mä mainitsin näistä nuorista kirjoittajista, niin se viittaa siihen, että nyt on jotain positiivista tapahtumassa, että ihmisillä on ilmaisutarvetta sen lisäksi, että niillä on tarvetta niin kuin heilutella joo. sormiaan. Ja ylipäänsä kulttuuri-ilmasto Suomessa on tällä hetkellä mun mielestä aika toiveita herättävä siinä mielessä, että kun asiat on niin päin helvettiä kuin ne on, niin yhä useampi taiteilija tuntee tämmöistä niin kuin ilmaisun ja tämän frustraation jonkinlaisen niin kuin kiteyttämisen tarpeen. Joo. Ja siinä mielessä taiteella yleensä ja myöskin jazzmusiikilla on niin kuin aika tärkeä tehtävä. Mitkä musiikkimuodot sitten, niin kuin, miten päin se musiikillisesti tulee painottumaan, niin sitä on kauhean vaikea mun mielestä ennakoida. Se mikä olisi tärkeää niin koko kulttuurin kannalta on erilaisille ryhmittymille toimia. Nyt Ruotsistahan on jo yli 10 vuotta kokemusta tämmöisten niin kuin bändituesta, valtiollisesta bändituesta, joka mun mielestä, jos mä yritän olla ihan objektiivinen, se ei välttämättä ole tuottanut sitä, mitä on haluttu. Mä katselen sitä siis siitä näkökulmasta, mä näen, että mikä funktio niin kuin aktiviteettikeskuksena jollain UMOn ylläpitämisellä on. Toisaalta sitten, niin, vaikka se on hyvin erikoislaatuista ja aika lailla niin kuin omissa itse asettamiensa rajojen puitteissa toimiva, joku Edward Vesalan Sound and Fury toimii, niin mun mielestä olisi ehkä tärkeää luoda tämmöisiä niin kuin harjoitus- ja esityskeskuksia, joissa se voitaisiin tislata esille se luovuus. Joo. Luovuus. Ja se edellyttäisi niin kuin tämmöisten pienten instituutioiden, ei bändituen pystyttämistä, mutta pienten instituutioiden, jolle annettaisiin joku selvä ja rajattu tehtävä ja annettaisiin myöskin selvästi se sanoma, että teitä tarkkaillaan. Niin. Ymmärrätkö? Joo, kyllä. Semmoisten ylläpitämistä, jolloin ne sitten vetäisi mukanaan. Joo. Kaikkea muuta, mikä liikkuu sen piirin ulkopuolella. Joo. Ja silloin ei ole oikeastaan interessanttia, että mikä tyyli siinä on valittu, koska jokainen näistä niin kuin kuitenkin asettaisi omat rajansa. Joo, kyllä. Muuten ei voi järjellisesti toimia. Että. Ja silloin löytyisi ehkä niin kuin riittävä peru myöskin tämmöiselle ammattimaiselle toisella tavalla tuetulle toiminnalle, että kaikilla ei tarvitsisi olla apurahaa, vaan ne voisi olla palkallisina sinne vastuullisina työntekijöinä. Joo, siis ainakin niin kuin koko ajat voisivat olla kuukausipalkkaisina. Joo, kyllä. Vastaavaa, siis mä toivoisin niin kuin konserttimusiikkia olla. Joo. Kyllä me tarvittaisiin joku kamarioopera seurue. Niin joo, kyllä. Kyllä me tarvittaisiin muutama jousikvartetti, joka saisi veivata niin kuin omassa niin kuin turvatuin niin kuin edellytyksiä omassa rauhassaan niin kuin itsensä semmoiseen tasoon, että niitä voi sitten lähetellä mittaansa. Esimerkiksi tulevan modernin taiteen museon yhteydessä voisi aivan hyvin olla myöskin vähän synergiaa musiikin. Minusta se on ihan luonnollista, että siellä pitäisi. Siellä pitäisi olla, mutta se pitäisi tilaa, tämän hallin täytyisi nyt se tilaa. Sisätilasuunnittelussa otettaisiin tämä asia huomioon, mutta tuo voisi olla sellainen, joka saattaisi herättää, kyllä oletko sä esittänyt tätä missään? Olenhan mä monta kertaa. Mutta esimerkiksi näin pitkälle vietynä, että olisi tämmöinen synerginen politiikka siinä, että koska sille tulee talo, modernille musiikille ei tule talo. Yeah. Koska nämä ilmiöt hän on perusolemukseltaan samanlaisia, niin kuin Baudelaire sanoi, että kaikki aistit ovat yhtä tuolla